No niin, tervetuloa kuuntelemaan tätä verkkotallennetta, joka liittyy nuorten tieto- ja neuvontatyön historiaan ja nykytilanteeseen. Täällä on äänessä Pietilän Mika, olen toinen teidän kouluttajista tämän peruskurssin aikana. Käydään tosiaan läpi tieto- ja neuvontatyötä, siihen liittyvää historiaa ja nykytilannetta. Ja tuohon historiaan liittyen otetaan vähän katsausta taaksepäin tosiaan, niin kuin historiaan kuuluu, ja nykytilanteessa tarkastellaan tietoneuvontatyötä, sen toimintaympäristöjä nyt ja vähän tulevaisuudessakin. Tieto- ja neuvontatyö ei ole nuorisotyön innovaatio niin kuin tällä vuosikymmenellä. Nuorille suunnattua tietoneuvontatyötä nuorisotiedotuksen mukana nuorisoneuvonnan muodossa on tehty jo 50-luvulla Helsingissä ja Turussa. Silloin se on liittynyt siihen, että nuoret ovat muuttaneet maalta kaupunkiin ja näille nuorille on suunnattu tietoa, neuvontaa erityisesti koulutukseen, opiskeluun, työelämään, asumiseen, vapaa-aikaan liittyen Helsingin ja Turun nuorisotoimien toimesta. 80-90-luvuilla nuorten tieto- ja neuvontatyötä teki Suomessa noin 20 kuntaa, ja niissä nuorisotyöntekijät toteuttivat ja kehittivät työmuotoa ja palveluita aktiivisesti toimien yhteistyössä. Nuorten tieto- ja neuvontatyö on ollut suomalaisen nuorisotyön osaamisen vientituote jo 90-luvulla lähtien. Tämä aktiivinen eurooppalainen yhteistyö on jatkunut ihan tuolta 90-luvulta lähtien ja ollaan edelleenkin aktiivinen toimija eri eurooppalaisissa nuorten tieto- ja neuvontatyön verkostoissa. 90-luvun lopulla, kun tuo pieni toimijoiden määrä oli toiminut jo pidemmän aikaa yhteistyössä, niin lähdettiin verkostoitumaan vahvemmin ja kehittämään myös tavoitteellisesti tätä työmuotoa, siihen liittyvää koulutusta, osaamisen vahvistamista, tietotaidon vaihtoa. Sitä tehtiin sellaisena niin kuin epävirallisen yhteistyöverkoston muodossa. 2001 vuonna Euroopan unioni julkaisi ensimmäisen nuorisopolitiikan sanotun valkoisen kirjan, ja silloin erityisesti nostettiin esille nuorten tieto- ja neuvontatyöt yhdeksi prioriteetiksi nuorisotyön palveluissa EU:n jäsenmaissa. Tämän myötä nuorten tieto- ja neuvontatyölle tehtiin strategia Suomessa, ja tämä strategia luovutettiin silloiselle nuorisotyöstä vastaavalle ministeri Karpelalle, tämä strategia, myös nuorten tieto- ja neuvontatyöhön liittyvä opaskirja osoitti vahvaa verkoston sitoutumista tähän niin kuin Euroopan unionin nuorisopolitiikan valkoiseen kirjaan ja sen tavoitteisiin. 2006 nuorisolakia uudistettiin, ja siinä nuorisolaissa nuorisotyön eri palveluja kirjattiin tavoitteelliseksi peruspalveluiksi kunnissa, ja nuorten tieto- ja neuvontatyö ja sen palvelut olivat yksi näistä palveluista. Siinä samassa yhteydessä nuorten tieto- ja neuvontapalveluilla aloitti kansallinen koordinointi, ja siitä on lähtenyt niin kuin kasvamaan ja kehittymään koordinaatin nykyinen tehtävä. Tämä kansallinen koordinointi on mennyt vähän erilaisissa vaiheissa. Ensin oli tämmöinen koordinaatio- ja kehittämistehtävä. 2010 opetus- ja kulttuuriministeriö
perusti tällaisen palvelu- ja kehittämiskeskusrakenteen ja 2018 tuli valtakunnalliset osaamiskeskukset kirjattuna nuorisolakiin ja asetukseen. Ja tänä päivänä koordinaatti on siis osatoteuttajana 3 osaamiskeskuksessa. Nuorisolaki on muuttunut 2017 ja nyt nuorisolaissa puhutaan enemmänkin tämmöisestä kasvatuksellisesta ohjauksesta, ei niinkään nuorisotyön eri palveluista ja palvelumuodoista kunnissa, vaan se kaikki työ, mitä tehdään, niin tähtää vahvasti siihen, että tuetaan nuorten kasvua ja kehitystä heidän niin kuin vapaa-ajan ja erilaisissa toiminnan ympäristöissä. Valtakunnallinen nuorisotyön ja politiikan ohjelma VANUPO on se, joka vahvasti ohjaa nyt tällä kaudella esimerkiksi 2020-2023 sitä, mitä nuorisotyö Suomessa on, mihinkä suuntaan se on menossa. Ja tietenkin myös edelleen EUn nuorisostrategia ohjaa nuorisotyötä, sen kehittymistä. No, tässä kuvassa näette niin kuin nuoren tuossa keskellä ja ympärillä monia erilaisilla nuorille suunnattuja palveluita, toimintoja ja tämä kuva on siis vuodelta jo 2013, mutta että edelleenkin omalla tavalla kuvaa sitä nuorten moninaista palvelukenttää ja sitä erilaisten tukimuotojen viidakkoa, missä nuori seikkailee. Nuorten tieto- ja neuvontapalvelut ja työ on tuolla yhtenä laatikkona. Nuorten tieto- ja neuvontatyö on aina vahvasti ollut sellainen palvelumuoto, jossa yritetään yhden palvelun kautta antaa nuorelle mahdollisimman paljon tukea hänen elämäänsä liittyvissä erilaisissa kysymyksissä. Ja se on se yksi johtotähti edelleenkin nuorten tieto- ja neuvontatyössä. Nuorten tieto- ja neuvontatyöstä kun puhutaan, niin puhutaan siis nuorisotyöllisestä työmuodosta. Tätä jo aikaisemmassa aloitusluennossa vähän käytiin läpi. Kysymys on ammattitaitoisesta avusta, tuesta ja tiedosta nuoren elämään liittyvissä erilaisissa kysymyksissä. Toisaalta niin kun nuoret tietysti itse ratkaisevat paljon omia niin kun kysymyksiään ja ongelmiaan etsimällä itse tietoa, itsenäisesti tietoa, mutta sitten toisaalta välillä ne tiedontarvetilanteet on sellaisia, että nuori tarvitsee sitten ulkopuolista ohjausta, neuvontaa. Ei ehkä ulkopuolista, mutta ulkopuoliselta henkilöltä. Ja siinä kohdassa usein nuorisotyön ammattilaiset, tieto-, neuvonta- ja ohjaustyön ammattilaiset astuvat kuvaan. Tieto- ja neuvontatyötä tehdään monenlaisissa ympäristöissä, erilaisilla alustoilla, erilaisilla kanavilla. Ne voi olla lähipalveluja, digitaalisissa medioissa toimivia palveluja, osana monialaisia matalan kynnyksen palvelukeskuksia, kuten vaikka ohjaamoja. Se voi olla nuorilta nuorille tapahtuvaa vertaistiedotusta, jalkautuvia liikkuvia palveluja eri muodoin, vaikka nuokkapakun yhteydessä liikkuva tieto- ja neuvontapalvelu. Ja myös paljon teemallisia työpajoja suunnattuna nuorille, toimintaryhmiä, erilaisia koulutuksia, esimerkiksi vaikka kesätyön hakemiseen liittyen. Tärkeää tässä on aina, että on joustava ja reagoiva ote erilaisten alustojen, ympäristöjen ja kanavien hyödyntämiseen. Nuorten elämä kehittyy kovaa vauhtia esimerkiksi sosiaalisen median erilaisissa kanavissa ja miten nuoret niitä hyödyntää, niin sen takia pitää seurata aikaa, mitä tapahtuu ja pohtia sitä usein, että millä kanavilla ollaan esillä. No, tässä dialla näkyy oikealla tieto- ja neuvontapalveluiden saatavuus Suomessa.
nämä luvut on tarkemmin tuosta 2019 vuoden alusta, kun on viimeksi tätä tarkemmin selvitetty. Palveluja on tosiaan monenlaisia ja aina ei välttämättä puhutakaan edes ihan suoraan niin kuin palvelusta tai palvelupisteestä, mutta kuntia, joissa tieto- ja neuvontatyötä on eri tavoin, niin on ollut lähes 200 ja joissa ei toimi Ohjaamo ja sitten kuntia, jossa ei ole tieto- ja neuvontapalvelua eikä Ohjaamoakaan, niin on Suomessa ollut reilu vuosi sitten lähes 80. Moni nuorten tieto- ja neuvontapalvelu ja työntekijä tekee sitä työmuotoa Ohjaamon yhteydessä. Meillä on myös itsenäisiä tieto- ja neuvontapisteitä ja palvelupisteitä ja niitä kuntia, joissa ei ole Ohjaamo eikä tieto- ja neuvontapalvelua tai joissa on Ohjaamo, mutta ei tieto- ja neuvontapalvelu. Välimatkat on Suomessa tunnetusti pitkiä ja monella nuorella se tilanne voi olla, että palveluun pitää hakeutua, erityisesti jos se on fyysisesti toimiva palvelu, niin pitkänkin matkan takaa. Toi kuvaa sitä, että millaisten matkojen takaa nuoret palveluihin hakeutuvat. Työtä tehdään monilla erilaisilla nimikkeillä ja se myös niin kuin kuvaa sitä työn moninaisuutta, myös sitä ammattilaisten moninaista osaamista ja myös mitenkä työntekijät sitä tekee. Osalle se on sellaista, että ei ole määritelty siihen erikseen työtunteja, joillakin on siihen osoitettu työtunteja ihan selkeästi. Osa voi olla tilanteessa, jossa se tieto- ja neuvontatyö on sitä koko ajan. Joissakin kunnissa työ tehdään ostopalveluna tai järjestetään ostopalveluna. Myös vapaaehtoisia osallistuu nuorten tieto- ja neuvontatyön toteuttamiseen jonkin verran. Tässä näkyy kartta, jossa on niin kuin nuo kunnat, kun näytin niitä lukuja, niin tässä on kartta niin kuin vielä sen mukaan, että missä Suomessa sitä tieto- ja neuvontatyötä tehdään. Valkoiset alueet on niitä, jossa ei ole nyt ollut siinä kohtaa tieto- ja neuvontapalvelua, kun se selvitys, jossa nuo luvut tarkistettiin, niin silloin ei ole tosiaan ollut palvelua. Tilanne voi olla tällä hetkellä vähän erilainen ja jos nyt esimerkiksi huomaat oman kaupungin ja kunnan kohdalla, että se on jäänyt valkoiseksi, mutta teet tätä työtä, niin olepa yhteydessä. No sitten tieto- ja neuvontatyössä pitää katsoa myös näin. Meillä on niin kuin kerroin tuossa alussa, niin aktiivinen kansainvälinen verkosto ja siellä eurooppalaisessa verkostossa toteutettiin tämmöinen Future Youth Information Toolbox-projekti. Tässä on 2 dialla nyt sitten kooste siitä, että mitä ne tulevaisuuspajat, mitä tuon projektin ympärillä järjestettiin, niin millaisia tuloksia sieltä nousi esille. Gunilla Vidén Åbo Akademiista on ollut aktiivisesti mukana niin kuin tekemässä nuorten tieto- ja neuvontatyöhön liittyviä tämmöisiä tulevaisuustyöpajoja. Gunilla on Åbo Akademiissa informaatiotutkimuksen professori ja meillä on ollut hieno mahdollisuus työskennellä hänen kanssaan parissakin eri projektissa. Näitä tuloksia niin tietysti tarvitaan niin kuin strategioita, kun mennään eteenpäin. Eli mitenkä sitä työtä tulevaisuudessa tehdään. Pitää olla jokin visio, pitää olla tavoite. Kilpailu eri tiedontuotteen kesken lisääntyy ja tieto- ja neuvontapalveluiden ja sen työn
tunnetuksi tekeminen on yhä tärkeämpää. Pitää nostaa esille sitä tarvetta, mitä ennakoiville ja räätälöidyille tieto-, neuvonta- ja ohjaustyön palveluille nuorten keskuudessa on. On meneillään tämmöinen monellakin alalla työskentelykulttuurin muutos ja myös niin kuin nuorten tieto- ja neuvontatyössä tällainen muutos on niin kuin tarpeen. Pitää esimerkiksi tarkastella asioita monitieteellisesti niin, että yhdistetään nuorisotyöhön, nuorisotutkimukseen liittyvää tieteellistä tutkimusta, myös niin kuin nuorten tiedon tarpeisiin liittyviä asioita, sitten informaatiotutkimukseen, mediakasvatukseen, mediatutkimukseen liittyvää osaamista, tietenkin yhteiskunnan tilanteet. Eli palasia paljon, mitä on tärkeää yhdistää tässä työssä. Resurssit on tietenkin se kysymys aina, joka nousee esille. Tieto- ja neuvontatyö toimii pitkälle kuntien rahoituksella osana kuntien nuorisotyötä, nuorille suunnattuja palveluita, mutta sitten myös opetus- ja kulttuuriministeriö, aluehallintovirastot, erilaiset eurooppalaiset tukiohjelmat mahdollistaa rahoituksia, kehittämishankkeita. Paljon puhutaan sitten, että viedään palveluja verkkoon. Se ei kuitenkaan aina tarkoita sitä, että palveluiden järjestäminen olisi halvempaa. Tieto ei ole halvempaa. Siellä verkossa aina sen tiedon takana on kuitenkin hyvin pitkälle ihminen. Se verkko on yksi kanava, yksi paikka, missä sitä tietoa, neuvontaa ja ohjausta voidaan antaa. Se ei välttämättä ole se tapa järjestää jotakin edullisemmin. Kasvokkain tapahtuva neuvonta, sillä on edelleen tärkeä rooli nyt ja tulevaisuudessa. Tämä aika ja vuosikymmen on sellainen, että niin kuin informaatiolukutaidon merkityksen kasvaminen on näkynyt hyvin vahvasti. Tiedon määrä lisääntyy, tietosuojaan liittyvät asiat, kysymykset on niin kuin päivittäin esillä. Myös on erittäin iso kysymys se, että millaiset ympäristöt ovat turvallisia esimerkiksi lapsille ja nuorille toimia. Viestintä ja kommunikointi tapahtuu tosi vahvasti sosiaalisessa mediassa. Se on tietysti sellainen, joka täytyy jokaisen tieto- ja neuvontatyön palvelun ja neuvontatyötä tekevän huomioida viestimällä niissä palveluissa, viemässä sitä tietoa niihin sosiaalisen median kanaviin ja sitä kautta vahvistaa nuorten medialukutaitoja ja informaatiolukutaitoja. Meillä näkyy tällä hetkellä vahvasti se, että yhteiskunnan ulkopuolelle jää edelleen iso joukko nuoria huonon lukutaidon vuoksi. Ihan siis peruslukutaito, ei välttämättä tarvitse puhua siitäkään, että informaatiolukutaito tai medialukutaito olisi huonoa, vaan ihan perushuono lukutaito on heikentynyt. Sekin aiheuttaa myös omalta osaltaan sosiaalista syrjäytymistä nuorten keskuudessa. Tämä sosiaalinen syrjäytymys ja muita heikommassa asemassa olevien lasten määrä, siihen tulee, niin kuin lasten ja nuorten määrä, siihen tulee kiinnittää huomiota. Monimuotoisuus sinällänsä niin kuin tietenkin palveluna ja sitten tai haastaa palveluja tiedon tuottamisessa, tiedon tarjonnassa, neuvonnassa ja ohjauksessa. Ilman tietoa ei ole osallisuutta. Eli on niin kuin
tosiasia se, että nuorten tiedon tarve ei häviä, vaikka ne tavat, miten sitä tietoa on tarjolla, muuttuu. Nuoret edelleen kasvaa ja kehittyy lapsesta nuoreksi ja nuoresta sitten aikuiseksi, ja siinä nuoren elämässä asioita, joihin he jossakin kohtaa elämässään tarvitsevat tietoa. Eli se tiedon tarve ei häviä, mutta mistä se tieto löytyy, se muuttuu. Ja sen takia on tärkeää, että palveluntuottajilla on ymmärrys nuorten erilaisista tiedon tarpeista, pitää hyödyntää tutkittua tietoa sen työn kehittämisen pohjana ja työn palveluiden tarjoamisen pohjana. Pitää toimia monikanavaisesti. Enää ei ehkä aseteta niin paljon vastakkain verkossa olevia palveluita ja fyysisiä palveluita, kun palveluilla yleensäkin pitää olla molempia muotoja. Myös nuorten rooli toteuttajina ja arvioijina on kasvanut, ja se nuorten osallistaminen on iso osa sitä palveluiden toteuttamista. Myös saatavuus ja saavutettavuus on tärkeitä lähtökohtia. Niin kuin, eurooppalainenkin yhteistyö ja kehittäminen ja osaamisen vahvistaminen on vahvempaa ja tärkeämpää kuin koskaan aikaisemmin. Mutta se, että nuoret tarvitsee hyvin vahvasti niin kuin oikeaa tietoa, luotettavaa tietoa, oikea-aikaisesti sitä tietoa, jotta he voisivat kasvaa ja elää täysivaltaisina yhteiskunnan jäseninä ja olla osallisia tässä yhteiskunnassa ja osallistua siihen oman elämänsä päätöksentekoon. Siinä tehtävässä tai tässä niin kuin laajassa kuvassa niin kuin tiedolla on suuri merkitys. Tieto on se, mitä me jaetaan. Tieto on se, mitä nuoret saavat, kun neuvotaan ja ohjataan. Nuori sitten itse päättää sen, miten hän sitä omassa tehtävässään, elämässään, ongelmiensa edessä niin kuin käyttää hyödyksi. Eurooppalaiset periaatteet on se, josta on aikaisemminkin jo puhuttu ja edellisellä verkkoluennolla. Ja eurooppalaisilla periaatteilla on iso merkitys juuri niin kuin siitä näkökulmasta, että voidaan varmistaa se, että tieto on saavutettavaa, että se vahvistaa, se on osallistavaa ja kattavaa, luotettavaa nuoren elämän näkökulmasta. Tässä on vielä dia erilaisista ajankohtaisista teemoista, mitä tässä nuorten tieto- ja neuvontatyön nykytilassa, nykyhetkessä puhutaan. Tietenkin työntekijöiden osaaminen, sen vahvistaminen, miten ymmärretään se nuorten tieto- ja neuvontatyö on, ja myös se nuorten tärkeä rooli, mistä jo aikaisemmin mainitsin. Yhteistyö, monialainen ja moniammatillinen, niin ovat yhä tärkeämmässä roolissa niin kuin siinä arjen työssä. Uutta tietoa tarvitaan, sitä tulee tuottaa, koska monella tapaa niin kuin, ollaan monien uusien asioiden edessä ja aina sitä tietoa ei välttämättä ole saatavilla siinä muodossa, missä muodossa nuoret sitä voisivat käyttää. Palvelujen monikanavaisuus, siitäkin mainitsinkin jo aikaisemmin, eli jos halutaan nuorille tarjota yhdenvertaisesti tietoa, neuvontaa ja ohjausta, niin täytyy myös varmistaa se, että nuorilla on pääsy niihin palveluihin erilaisten kanavien kautta. Harvassa paikassa niin kuin vain yksi palvelukanava on käytössä, tai voisi sanoa, että vain yhtä kanavaa pitkin nuorille voidaan varmistaa yhtäläinen oikeus
tietoon, neuvontaan ja ohjaukseen. Yksi, mikä on tietenkin tärkeää, erilaiset ilmiöt, ajankohtaiset ilmiöt, mitä nuorten elämässä on. Radikalisoituminen, ääriliikkeet, vihapuhe ovat sellaisia, joita esiintyy paljon nuorten elämässä eri tavoin erilaisissa ympäristöissä. Disinformaatiota tuutataan ulos ihan tällä hetkellä myös tarkoituksellisesti, eli nuori voi joutua ihan kohdennetusti tämmöisen disinformaation kampanjan kohteeksi. Sen takia juuri tämä informaatiolukutaidon edistäminen ja vahvistaminen on tärkeää, ja myös se, että osataan olla lähdekriittisiä. Meidän tulee myös huomioida se, että nuorilla tulee olla tietoa heidän omista oikeuksistaan. Ei ole mitenkään aina itsestään selvää, että nuori tietäisi, mitä kaikkia oikeuksia hänellä tässä yhteiskunnassa on. Ja se, mikä vielä on mielenkiintoista esimerkiksi tällä dialla, niin tietoneuvontaohjeistojen näkökulmasta, niin on se, että mitenkä teknologiaa, automatisaatiota, robotisaatiota, tekoälyä pystytään hyödyntämään tiedon tarjonnassa niin, että olisi myös mahdollisuus antaa nuorille tai jakaa nuorille tietoa sellaisina hetkinä, kun ei ole ketään henkilöä sitä juuri tekemässä. Kun nuorisotyössä yleensä ja tieto- ja neuvontapalveluissa työskennellään nuorisotyöllisellä työotteella ja käytetään nuorisotyöllisiä menetelmiä, niin mahdollistaa aito kohtaaminen nuoren kanssa ja varmistetaan, että tieto- ja neuvontapalvelukin on juuri sellaista, että se on nuoren tarpeen mukaista. Ja se, että nuorisotyöllinen lähtö tuo nuorten tieto- ja neuvontapalveluihin mielikuvaa niin kuin positiivisena palveluna ja helposti lähestyttävänä palveluna. Meillä yhteiskunnassa tällä hetkellä katsotaan aika vahvasti nuortenkin asioita ongelmien näkökulmasta. Puhutaan paljon syrjäytyneistä nuorista, syrjäytymisestä, ja palvelujakin räätälöidään sen mukaan. Tämä on jo aiheuttanut sitä, että moni nuori kokee tulleensa syrjäytetyksi yhteiskunnasta, eli kaikille ei ole niitä palveluita yhdenvertaisesti tarjolla välttämättä. Jos tarvitsisit ihan johonkin arkipäiväiseen tavalliseen elämän asiaan liittyvää neuvoa tai ohjausta. Aina ei siis välttämättä tarvitse olla mitenkään kovin erityinen tilanne, että nuori haluaa ottaa yhteyttä tai kysyä asiasta, palvelusta lisää. Ja se onkin tärkeä näkökulma tässä nuorten tieto- ja neuvontatyössä, että ne ovat kaikille nuoren asemaa tai elämää katsomatta, oli kysymys mikä vaan, niin sen nuorten tieto- ja neuvontapalvelun tulee olla jokaisen nuoren käytettävissä. Tässä on vielä lähdeaineistoa, joihin kannattaa tutustua, jos teillä on kiinnostusta ja tarvetta tutkia asiaa tarkemmin. Tässä on koordinaatit nuorten tieto- ja neuvontatyöhön, sen saatte painettunakin julkaisuna kaikki vielä postissa lähiaikoina, ja sitten löytyy Euroopan neuvoston History of Youth Work -julkaisu, jossa on aika laajasti nuorten tieto- ja neuvontatyön historiasta. Nuorisotyön perinnetutkimus Nuoperi on myös kirjoittanut tieto- ja neuvontatyöstä, ja tuossa alhaalla vielä tuo linkki tuohon Future Youth Information Toolboxiin, josta aikaisemmin mainitsin. Kiitos.